Joo. Tuutsi mukaan? Teillä oli varmasti niin tänään Espanja oli 2-0 parempi. Mitkä fiilikset tulisi tietysti? Mä oon huono. Varmaan pääasia, että Espanja näytti, miksi se on tuon tason joukkue. Molemmilla oli maalipaikka, mutta ne käytti ne hyväksi ja me ei käytetty. Niin se näkyy sitten tulosta. Siitä nämä tulosti. Itse asiassa oli kolme paikkaa. No joo, siellä oli muutama paikka. Tästä pitää ottaa pois. Varsinkin tuo viimeinen on vähän harmittaa, että siitä olisi pitää saada pari vetoa. Pari kertaa hyvin tulee siinä. Ja Norrotti oikeastaan oli vastustajan mielestä. No varmaan mitä odotettiin, että ne pyörittää. Ja me on vähän juossa perässä, mutta mun mielestä meidän pelien syvys oli ehkä vähän parempi, mitä se oli kihokas, vaikka tulos on siellä huomioon. Rakentaa enemmän hyökkäyksiä. No, aika täyden viimeistelykin. Rohkaisiko tämä jollain tavalla kuitenkin, jos mitään maalipaikkoja niin ei jääty millään kattoa vastustajan nimilistään, niin nämä on ihan ehdottomia maailman huippuja? No on joo, varmaan. Kaikki pelaa ihan maailman jälkiä, niin se on oikein omia koittanut kaiken mahdollisesti. Loppuvuoden tietysti on vähän chanssettiin ja haluttiin kuitenkin. Mutta totta kai se kun häviää, niin ei voi kovin tyytyväinen olla pelin jälkeen. Että ehkä sitten huomioon, kun katsellaan peliä, niin näkee ne hyvät puolet vähän enemmän. Jos mietitään seuraava Georgia-peliä, niin tässä varmaan kuitenkin kasataan aika hyvää itseluottamusta joka tapauksessa pelillisesti, jos mietitään, että tulee erilainen matsi sitten. No varmasti on ihan erilainen matsi, että ei tule tällaista peliä, että juostaa näin paljon perässä. Varmaan otetaan vähemmän niin roolisiin pallon. Se miettiminen alkaa sitten huomioon. Näkee vähän läpi ja vielä päissä Vaihdon sydän saatiin puolella. Joo, siinä vähän krampaa. Vähän jotain kärkipaikkoja. Huolosta ei ole pelannut. Siihen on varmaan vielä tovittu. Vähän pääsee. Se tilanne, missä koko liikipaikalle ampuu, niin siihen olisi varmaan toivunut syö. No totta kai, että siinä oli ihan hyvä paikka. Ahneet pelaajat, joilla itse haluaa tehdä maalia. Mutta itsekin varmaan olisi vetänyt. En lähde kritisoimaan maaliksi. Se oli ihan hyvä. Se on vielä silleen. Se puuttuu ja totta kai se harmittaa, nyt tulee vielä aika pitkä tauko, että tullaan tästä pelaamaan. Pitää sitten ensi pelissä.